Sairaalassa ja sitten siellä sairaalassa oltiin 1-5 yötä.
sit kotiin taas toipumaan ja käytännössä tarkoitan sitä, että pystyy olla ehkä viikon kaksi päivä kodissa ja sitten taas alkoi se rumma uudestaan. Nyt Liia on 6-vuotias esikoululainen ja akuutit sairaalakäynnit ovat vähentyneet huomattavasti. Perhe haluaa kuitenkin puhua vaikeista varhaisvuosista. Valokuvaajana työskentelevä Johannes isä on paketoinut Liian 4 ensimmäistä vuotta tyttären mukaan nimetyksi valokuvakirjaksi. Se on ollut sellaista niin selviytymiskeinoa, eikä koskaan ollut sille ajatusta, että hyvä, että kuvaa siksi, että tästä tekisi valokuvakirjaa. Vaan Liian on ollut sitä arkisia havaintoja. Että ei ole tullut hirveästi vastaan myöskään tarinoita. Niin siinä mä näin jonkunlaisen, tai koin jonkunlaisen vastuun alkaa kertomaan siitä niin kuin meidän omasta arjesta. Ja nämä kuvat alusta asti on ollut tapa käsitellä tunteita. Ja vähän niitä kasvoisia puolella, niin tuntuu, että se on, että sitä helposti unohtuu, että se on jotenkin itsellekin tosi arvokas se on niin kuin muisto tästä hetkestä. Kaikki Liljakirjan kuvat on julkaistu jo aikaisemmin sosiaalisessa mediassa. Vaikka jatkuva somen selailu tuokin monenlaisia...